Hei, mä oon Ryoichi Cooper ja mä aloitan siis, kuten näettekin, PC Gamer Minecraft demo. Ja mä pelaan just vaan tätä demoa sen takia. Mä yritin ladata sen koko version. Mulla on pari yritystä, mutta ne ei ole onnistunut hyvin, joten mä en oo saanut sitä. Mutta oikeastaan just tässä demossa se aikarajoitus on mun mielestä hyvä, koska mä päätin tehdä, voiko sanoa, että remonttireiskavideoita. Elikkä mä ennen kuin mä rupeen kuvaamaan, teen joku huonon talon ja sitten mä teen, eli sitten näette mitä mä teen sille talolle. Ja sen jälkeen rakennan uuden talon ja teen sen saman asian sille uudellekin talolle. Koska mä en vaan jaksa käyttää sitä, että mulla ei oo kyllä mitään muutakaan asiaa, että mun puolesta voi lopettaa tämän video ihan heti. Tää oli vaan tämmönen selittelyvideo, missä mä puhun tästä uudesta Let's Playstä Minecraftin muodossa. Mutta mä voisin pelata tätä vähän. Elikkä sitten Minecraftin maailmoihin. Kuten näette, hidasta lataamista, mutta alussa tää vähän lagaa, mutta kun mä oon jo rakentanut tätä, niin se lagi loppuu. Ja mä nyt näytän, mitä mä teen sille vanhalle talolle ja mitä mä teen sitten sille uudelle talolle. Connect the player. Elikkä mä teen, kato, no pikkasen tätä lagia, mutta ei tää sinänsä paljon haittaa. Wow, tää lagi alkaa pikkasen vähentyä. Otetaan leipiä, syödään vähän. Oho, mä haluan leivän tänne, en sinne. Tää Minecraft tuo vähän näitä, voisiko sen sanoa, että viruksia, niitä on aika sellainen lagaava. Ja konekin on aika täynnä. Elikkä nyt mä teen tämmösen jutun ja mettä tuleen. Ja ihastellaan sitä täältä kaukaa pois vaarasta. Sitten vähän sorry. Elikkä näin mä teen siis näille puille. Ja myös sille talolle poltan sen. Lammas siellä juoksi. En ole varma näkyykö sitä ihan. Aika paha. Tää ääni lagittaa vähän enemmän, mutta tää ääni mun mielestä ei hirveästi haittaa. Hei sapling. Sitten syödään leivät. Leivän muruset. Tässä demossa on tosiaankin tosi nopea syönti. Oho, käsi taisi jäädä eteen, mutta mä lopetankin jakson ja
Ota. Heipä hei!